Jaha, terve vuo. Tässä nyt kuuma päivä tullut tänne. Tästä Vinci-koodia nyt selvitellä. Että mitenkä tuossa idea on, yön jo valaavan ja itkin ja valaavan. Itkin itseni unain niin tuon Vincin takia. Niin kokeilis sitä, kun toisin, että käsin se ei vetämällä ei lähde. Minä elestään nyhin, ei lähde perkin. Se on nyt vappalla on tuo Vincin vaihe. Siinä on tuo vaihevipu tuossa. Minä nyt ensin kokeilisin, minä pannoon vietissä, kun on tuo ryömintävaihe, niin panin sen tuohon ja varovasti yrittäisi taaksepäin vettä, että lähtekö oikein. Käsin se ei lähde, minä elin, kun se on kuin kiveksessä olisi. Tätä muukitta vai mitsu pisikä se on katsevat hiiluvaati. Siitä on vähän tätä tuonne päin ja otan tuolta sen riimua siihen riimukirjoitusta tai tuon sinkiä kokeilla. Ei sitä hirveän kovastikaan voi vettä särkyä tuo. Se on hankalaa sitten tämä, jos se joutuisi, no lähtöpä, että se pultillahan se on tuossa alustassa kiinni. Mitenköhän se muuten lähtöäkään irti? Se on aika vaikea, kun se on hitsattu tuohon. Tämä ei varmaan altapäin, ei saisikö, vai saisiko se irti? Jos irrottaisi. Se on tuommoinen teline tehty ja se on tuohon levyyn hitsattu kiinni. Tää levy hitsattu kiinni ja siihen pantu tuo. On taittu hitsata tuo. Niin se on hitsattu, on tuo Vincin tämä tuokki on hitsattu siihen kiinni. Perkele. No, pitää kahtoo sitä. Aina jotta aina tullo. Jotta aina selvitettävä tullo. Ihmishyvyy. Let's do it.
sieltä lähti vähäsen sitä. Lähtisiköhän se nyt vetämään? Tähän se pitäisi perkele olla jo tuo vaihepanoppia. Jalan kahmu ei nouse. No. Täs paskaks mennä koko paska. Saatanan paska. Joo, ei se lähde minnekään päin. On popkiiskottava, ei sinä perkelekään. Se lähde. Täs paskaks koko paska, mennä paskojen paska. Voi vetu rassipia paska, se on täysin jumissa. Voi vitun rassipia paska, kyrpä, voi kyrpien perkeleen. No tunne semmonen mytty on tullut, saatan. Tää olla kappaleina koko perhereijistä tullut paska saada. No on paskoja. Saatanaa sieltä. Anna särkyä koko paska paskaksi. Paskojen paska paska. Tuonne semmosen. Kyllä se sieltä lähtee. Tänä katketaan koko Aksel paskas. Pillukarva paska. Meillä tuonne semmosen mytyn tekki. Että perkele mä kun kuule myty. Vittu. Vähän kunnolla vittu. Sitten sitä kuule riittää. Etkä oo somi. Pillu. Paska vehke, tänne öötilömme. Paska vehke. Mikä vituussa se osaa sinne? No on osana kyllä konstissa. Tulla akseli ympärille. Ei lähde kun särkemällä saada. Voi perse silmän vittu. Sukupuolikyrpä. Onhan persi silmän vittuna ja paska. Paska vehkiin kanssa perki. Mitenkä on tuo moottori sinne kiinni? On tulla välissä saatana se paska nyt. Paskojen paska. Paska vehe paska. Se pitäis pohjasta. Mikä helvetillä sen saisi irti? Se on tulla tietysti. No tuota pohjalta se on. Se on puntilla tuo pielinen kiinni tuo. Se moottori pyörii, mutta se ei tuo. Se on ihan mennä tuonne moottorin akselin väliin saatana. Paskojen paska. Lähtäköhän se tuota allalta päin sähköisen irti. Mide
Mitenkä he on? Perkele sitten. Johan on perre. Johan nyt on perre. Arvana saatana. Kelekti nyt tuommoisessa tuu mulukkuva. Pillillä ei sua saa. Minkälainen se on 17? Mitä tää ei tiellä muuten oo pojat 70? Tossa 19, onko se? Ei kuule, ei oo varmasti. Mitä tää sattuis ehti? Tossa mennäs, voi perse karta. Voihan vettumatta, mikä hänelle tuu. 17 on siinä. No onpas. No se on itse asiassa vielä pienempi, mutta se täytyisi tuolla aavata. Se 16 voisi olla. Sitä nyt et löyvä aina. Vaan turhaan on työtä. Josko se nyt tuolla lähti? Tää ei oo 16, ei ainakaan. Sitä on ihan turha. Takuu. Perkele. No kokeillaan tuolla. No johan et osaa perkele tehdä. Saatan noin arvona muuta vittuvan yhtä. Minkä nyt? No minä oon vikaa suuntaan. Totta, eikä kiää. Ei varmasti, ei. En minä, se pitää just 1000 millin tarkkuudella se oikea. Sitä ei oo. Voi vittuje. Voi peräreikä, voi paskana suoran perin, vittu. Takuulla ei oo 16, et löydy. Mikä on tuu? 7, niitä on nyt 1017. Nappas 16 ei. Et varmasti et lävä vaikka itkisit, saatana. Persen reikä. Käpköhän tuossa ei käy siitä, peikkummin. Takulla. En käy, kuule elää. Perkeleen luule, että minä käyn. Saatana. Ei, siihen se pysähti se homma. Voi peräreijän pillu, saatana. Ei mitkä, ei kaikki on perkelemme. Voi vittu näin romanta, saatana. No on se vittu, minkälaista vittuilua se on. Saatana. Pilikalla pantu semmoista, et varmasti auta sen millä. No voi hyvää isä. Se on vittuilua olla saada. Kyllä semmoista vittuilua. Mikäs on tuo? No 15. No se ei käy. Tässä just se 16, sitä et löyvä ikinä. 16 et löyvä varmasti. Saatana vaikka itkisit. Et löyvä 16, perkele. Vittu. Entäs sit? Nyt se löytyi 16. Pidän ihmeenä tätä, että käykö. No se nyt siihen kävi, kato. Eikä tiukalla nämä. No, ei nyt ole kovinkään tiukalla. Kyllä. Entäs toihin? Yes. Nyt helsky sinä perkele. Jengoja on niin paljon, että et perkele sitä. Auki et sä ainakaan itse eläis. Perkele, kun pellyt. Et se tuota kippula otto, ehdikko koko paskan otto.
irti. Lähehän, lähehän. Särkikö se koko paskan saada? Kallimmassa kohtassa on niin tiukka, että sitä et ikinä saa. Toisaalta se nyt pitäisi kyllä tuon lokkilampas irrottaa. Minkälainen se on? Se on ainakin irti. Mutta onhan se nyt irti. Pois se ei mahu siitä tulemaan, tämä hitsattu saatana. Semmoinen kapeliskääri. No tuonne päin se lähtis, jos tuon irrottaisi. Kyllä. Lähtökö tämä nyt? Se on semmoisen, ei se on otettava irti, saatana. Ko paska. Tää on irrota. Se lähti. Mikä ihme nyt, saatana? Perkeleen vituun sitten. Kyrppäämpi. Minä päiväs on siinä. Rasvo. Ei lähde seiväs sitten. Tulehan nyt. Tulee. Tästähän tämä purkaatuu. Mikä on väljäisemmäisen? Tule. Tyttö nuori jakamaan se mun kanssa. Perkele. Mutta se on käpels kääriäsi. Saatana. Mikä vittu tää? Tää tullu tämä koko paska. On se rasvassa. Menkö se sitten tuosta moottorista tuo vetolaippa? Moottori kyllä pellu. Tämä ei vaan pyörittää. Mennään jokin lukitussysteemi tuossa. Mennään tuohon väliin tämä. Siinä on tiivistettä vähän sen tuossa. Onko tässä jokin tuota semmonen tuo lukkosysteemi? Mitenkäs se tämä toimii? Ai niin, se tämä on se itse vaihteisto on tämä. Tuo moottori välittää vaan voiman tuolta tänne perään. Joo. Moottori on moottoripello. Onko tässä jokki? Ei siinä oo kyllä mitään tuota. Ei oo mitään kyllä, ei oo tuota. Oliko se, että se vetäis tuo sen tiukalle tuli tuonne tuo. Että se vetäis tuon moottoriin. Tavallaan se moottori ei sana otetta siitä. Se niin tiukalle veti tuo. Moottori kyllä pelluu sinne. Siinä mitään. Perse, eihän se nyt pyörikkä. Minkä takia ei pyörikkä? Eikö minä panin verran pois? Moottori kyllä pelaa. Vietänpäs nyt tuota kunnolla sieltä pois tältä Kelalta. Tässä on katsotaan sitten. Ja,
Pitäisikö se tuon pois tuosta Kelalta tuon tavallaan tuon moottorin? Koska moottori välittää tuon voiman tänne perään. Kelle kysyn on tämä pelti hitsattu, saatana. Kärkkyäs piässä ollut. Pelti laitettu piähyttä, et nyt vahingossakaan. Tiedä, vaikka vahingossa tulisi tuota aukastua. Eihän semmonenkin. Peltihän siihen tarvii. Eli mä tein sinällään. No elä nyt siihen kyrppäämmä ne perreikki. Eli tämä nyt on periaatteessa tullut vaan tähän moottori tuohon piähän. Onko tämä nyt kärsinä tämä? No ei se oo. Ei se oo niinku tyhjää pyytänä siinä. No elä nyt pärkele, kun se nussii sitä pilua. No tuo mennään tuonne hahloon, mennään tuo ja se välittää moottorin voiman ja itse vaihteista on sitten tuossa piässä. Annostetaan nyt siihen, millä tavalla sen saisi kassaan tämä. Vielä vesitään tuosta. Nyt, no lähetän nyt eläkin jarruma. Tulee. Tulee, mutta ei pitää pelättää. Vituussa tämä kyrpiä, tämä ei mitään. On se perkelemmän. Tiiviste on tuossa. Kyllä särkenne siitä. Niin se on tuossa moottorin piässä tuo. Taikka mulla on spray-vaseliinia laittuus. Tuossa on hahmottu diagnoosi. Todennäköisesti tuo meni niin paljon taaksepäin, jotta se ei tällä vaihteistossa yltänä ennen tuonne tuo akselin pie. Sen takia se pyöri tyhjä. Semmoisen diagnoosin nyt tein tuossa. Katsotaanpa se. Onko se lähelläkään oikein? Tuo voisi panna vähän perkeleen. Tämä hammas pyörän rasvaa. Hammas pyörin panna. Vaseliinia. Kuoho. Vaseliinia. Pois kuoamaan. Pannaan vaseliinia. Niin. Nyt se pitäisi keinotella tuota. Keinotella pitäisi tuota. No mä nähän nyt. Keinotella se tuohon. Ei tässä niinku vaikuta, että ei särkynä varsinaisesti on mikään tässä. Se on niin tiukalla, että se tuon tyrkkäs tuolta piästä tuon tämän akselin pois tuolta. Tavallaan tätä vaihteiston reiästä. Mutta katsotaan nyt, kokeillaan nyt ensin siinä. Siinä tiivisti on. Pitäisi vaan siihen ajaa paikalle ja kiertää kiinni. Laittavalla tuonne alla tässä. Pääsi nyt siihen paikalle. Kouhalluempaan. Tuossa olisi ehkä jos kiertäisi parilla mutterilla sen kiinni tuolta alalta. Sen silloin saisi kasattua. Kevyesti pannoon, niin se pysyy paikallaan tuo moottori.
moottorin tuo osa. Niin, niinpä ne se myö tehdään. Pan tuu. Minä saan sitten sen työnnettyä tuohon moottoriin ja se myö tehdään. Se myö tehdään. Oppi. Tee tuo moottori siinä mulukkuvan, niin se voisi panna siihen paikalle. Perkele, tähän tuo on jo hyvä. Tää pitäisi olla irrotettavaa tuo. Miten se nyt saa? Perkele! Ei niä mitään. Eikä saa kättävä. Tämä kyllä siihen akselit kallella. Mitäs näin joku tuota... Katsotaanpas. Se on nyt pyöriikkö se tuo akseli siinä. Pikkusen kokeen. Perkele. Pyöri. Noin. Nyt se kouttaa sitten. Mutta mitenkäs tämä vaihteisto nyt sitten? Tässä nyt vaikuttaa, että ei ole särkynä mitään tässä. Kohtahan mä sen nää. Tää kokkeilla, ei siinä oikein muu. Tuossa ja tuossa se toimii se vappaa-asento. Noin. Ja tuossa se mennään tuo lukko ja nyt se niinku veto olisi vielä. Ja se veto tulloo tämän kautta. Ja tämä on se itse vaihteisto. Se pitäis tämä ajaa siihen kouhalle ja se pitäis mennä sinne. Mielellään mennä siihen. Siellä on semmoset hahlot, joita se pitäis mennä. Tänne se ei mielellään kyllä mennä. Piekkämä, tuo pitäis olla irti. Tuota alalta saa puntit kiinni, punttitudisuus. No. Miltei se nyt näyttää? No se on siinä. Onkohan tuo tarpeeksi, mutta olisiko tuo pitää olla syvemmällä perkele? Tää sijaitsee. Perkele! Näki se nyt tullut. Kokeillaanpas. Pannaanpas tuo nyt tuo. Eikä pelaa. No kyllä se pelaa. Mutta pitää kokeilla, minä ajan tuon vaijerin nyt sisään ja tuota... Sitten katsoin jaksa, kun viietin vettä tuota nahkoineen tuossa. Tää tuo vettä nyt sisään tuo vai. Se oli vaan tuonne ajatuna niin paljon sitä, jotta se tuota... En tiedä, on se vieläkin tuo... Tai se kyllä sen, kun mä menen sinne. Tää onkohan se vientänä vähän tuota. Se sais olla vielä sisemmällä tuolla. Pitäisiköhän vielä aukaista tuo ja... Ja tavallaan se tullut tuo vetoakseli tuolta niinku... Tänne päin. Se on vähän niinku vientynä tuo. Niin panis jottaa tuohon alle. Tota... Tavallaan tuommosen jonkun... Vähän niinku rikaan. Niin se työntässä on niinku... Se on varmaan tuo alusta on vientynyt. Itse tämä koppa... Kone ei ole, mutta alusta on vientynyt. Se pitää vielä tehdä.
Täytyy tämmöiset korotuspalat siihen. Pannaan tuohon alle. Se on vientynä tuo pohja. Niin se ei tota... Vieläkö olisi pitänyt noussut? Eikö nouse? Nouse. Nyt tuohon alle. Vähän taaksepäin. Se on vientynä tuo pelti, joka on tuossa alla. Lähdetään nyt, että se ei lähde pois. Miten se pitkään? Tervetti. Ihmeisiä. Se on vientynä tuo pelti, kun se on tuossa alla. Nyt se pitäisi nuhin niin oikaista se. Vähän pallot. Onko minä tuonne taas, että pitää sen sinne lain. Se on niin tiukalle veti tuon. Se tavallaan se nyt kun sen kiristää, niin se oikaisee sen tämän tuota vasten. I hope so. Least I hope so, että se tekee sen. Kän kiristää. Piuva perkele! Oikeisko se? Kyllä se oikeis, se on nyt sitä vastattu. Joo, liikkuuko se miten herkät? Liikkuuhan se. Pannapas tuo kokkina varmettäkö se tuota yhtä. Kyllä. Moottor pyörimäs helvetisti virtoa.
vauhtia vähän eteenpäin. Katsotaan, jaksaako se viljakin vettä. Onko se ne vielä teho tallella? Sen pitäisi jaksaa. Ruokkiin mennä niin hyvä. Oikeeta peliä se. No nyt ei Vietissä on vähän jarrut päällä. Oho, tämä lähtee. Koko auto lähtee meneen. No tässä pitäisi olla käsjarru päällä. Vai ei, no pitää sen on. On siinä voima. Joo. Joo. Kyllä se on siinä voima. Käsjarru piällä veti tuon pakiin. Eiköhän se lennyt korjattu sitten. Ei se nyt sitten sen kummempi ollutkaan. Minä arvelin, että se on paskana koko tuo vintsi. Hyvä tuo vintsi on. Joo, no siitäkin sitten selvisimme.